solidaarisuuden osoituksena hänkin otti rintaliivit pois, kun ei lehmätkään saa utareihinsa mitään liivejä laittaa. Seuraavaksi kaikkien meidän ihailemaa suunnattoman fantastinen pikkukeijunen Viha Piirakka. Ei ehkä mikä maasta, mutta ehkä mitä sitten maasta. Seuraavaksi sitten meidän kullankaivajattaremme Betsy Bellevue. Tanssillaan meidät lomannut aivan ihana Suzy Dynamite! Apua haltu. Ja sitten onkin aika kutsua lavalle tämä meidän anatomisesti korrektin oppitunnin meille tuottanut aivan ihana Hazard Lessin. Esitellä, niin enpä vaivaudu. Aivan ihana Olivia Rose! Sunnuntai-aamun letkeissä tunnelmissa meitä viihdytti Tinker Bell! Ja vielä pyydämme lavalle meidän ulkomaan vahvistuksen. Tervetulleeksi, please welcome Cherry Shakewell! Ja tottahan me otamme lauteille vielä meidän tämän illan pikapuurastajan. Hän on Bella Dieman! Kiitämme myös DJ Kirsiä, joka on jälleen urakoinut kanssamme ja improvisoinut siivousmusiikkia. Kiitämme myös teidän pelin ihanaa Henksua, täällä on aina kiva olla. Minun nimeni on Stella Polaire. Seuraavan kerran täällä vietetään näitä karkeloita 15. päivä 12. muistaakseni teema on silloin niinkin burleskiin sopiva kuin Childhood Memories, että pidelkää kiinni turbaanistanne. Ei tiedä mitä silloin tapahtuu. On ollut jälleen ilo ja kunnia saada viettää tätä lauantai-iltaa teidän kanssamme. Kiitän. Saavat napata kuvan illan kattauksesta. Let's pose for a group photo for people who might want photos of us, if you exist.